taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, eikä olla vähän aikaa. Ei siin oo tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, eikä olla vähän aikaa. Ei siin oo tantekaan varsinkaan kun jengi vaan